Hei, onko tää kahvila aina näin täynnä ihmisiä? Hei, kyllä, täällä on usein paljon asiakkaita. Se on vähän yllättävää, koska kello on aika aikaisin. Totta, mutta monet tulevat tänne aamulla. Minäkin pidän tästä paikasta, vaikka on vilkasta. Niin minäkin. Täällä on mukava tunnelma. Oletko käynyt täällä usein, Matti? Kyllä, yleensä tulen tänne kerran viikossa. Oletko joskus nähnyt tätä paikkaa ihan tyhjänä? Ehkä sunnuntai-aamuna aikaisin täällä on hiljaista. Ai, minä en ole koskaan ollut niin aikaisin liikkeellä. Ehkä sinun pitäisi kokeilla joskus. On rauhallista. Ehkä ensi viikolla. Mikä sinun lempijuoma on täällä? Pidän eniten cappuccinosta, entä sinä, Anna? Minä tykkään latesta. Tässä kahvilassa se on tosi hyvä. Ootko kokeillut täällä korvapuustia? Kyllä, se oli tosi maukas, tuore ja pehmeä. Minä ostin kerran myös Karjalan piirakoita täältä. Ai, niitä en ole kokeillut vielä. Suositteleko? Kyllä, ehdottomasti kannattaa maistaa. Taidan ostaa ensi kerralla mukaan, kiitos vinkistä. Ei mitään. Onko sinulla tapana tehdä töitä täällä? Joskus teen töitä, joskus luen kirjaa. Hyvä idea. Minä usein tapaan kavereita täällä. Tänään täällä on erityisen paljon ihmisiä. Ehkä joku opiskelijaryhmä on tullut aamiaiselle. Se on totta, pöydät ovat täynnä nuoria. He tuovat tänne iloisen ilmapiirin. Tämän kahvilan kahvi on myös erinomaista. Samaa mieltä. Barista on aina ystävällinen. On mukavaa viettää täällä aikaa, vaikka on vilskettä. Kyllä, täällä on helppo viihtyä. Huomenta, Anna. Taas me olemme vähän myöhässä. Huomenta, Mikko. Niin, miksi aamut ovat aina näin kiireisiä? En tiedä. Herään ajoissa, mutta silti aina kiire. Minä torkutan herätyskelloa liian monta kertaa. Sitten kahvi jäähtyy ja olen hidas keittiössä. Minulla menee paljon aikaa aamupesuun. Unohdan usein, missä avaimet ovat. Minäkin etsin laukkuani joka aamu. Kukaan ei tykkää kiireestä, mutta se toistuu aina. Pitäisikö kokeilla herätä 10 minuuttia aiemmin? Voisimme, mutta jaksammeko herätä aikaisemmin? Jos keittäisimme kahvin jo illalla valmiiksi. Hyvä idea. Voin laittaa kahvinkeittimen ajastimeen. Pitäisikö järjestää avaimille oma paikka? Todella hyvä ajatus. Meillä on taulukko jääkaapilla. Voimme kirjoittaa siihen tärkeät asiat aamulle. Täytyy myös muistaa ottaa eväät mukaan. Eilen unohdin jogurtin jääkaappiin. Kerran jätin lompakon kotiin ja myöhästyin bussista. Liian monta asiaa pitää muistaa aamulla. Toisaalta aamut voivat olla myös rauhallisia. Kyllä, jos ehtisi nauttia kupin kahvia rauhassa. Joskus näen ihanan auringonnousun keittiöstä. Olet onnekas. Usein sää on harmaa Espoossa. Tänäänkin ulkona näyttää kauniilta, eikö? Kyllä, valo lisää energiaa aamuun. Entä jos otetaan uusi tapa, rauhallinen aamiainen yhdessä? Se kuulostaa mukavalta. Otetaan käyttöön huomenna. Sopii. Ehkä sitten aamu ei tunnu niin kiireiseltä. Voimme nauraa omille kommelluksillemme. Hyvä idea. Aamut voivat olla meidän yhteinen hetkemme. Tästä tulee hyvä tapa. Kiva suunnitelma, Anna. Kiitos, Mikko. Yritetään parhaamme huomenna. Hei Matti, oletko käynyt kaupassa tällä viikolla? En ole, Laura.
Olen siirtänyt kauppareissua jo 3 päivää. Niin minäkin. Aina tulee jotain tärkeämpää. Eilen ajoin mennä, mutta mä aloin katsoa sarjaa. Unohdin koko ruokalistan. Minullakin loppui maito, mutta en jaksanut lähteä. Miksi kauppaan lähteminen tuntuu niin vaikealta? Se on totta, varsinkin sateisena päivänä. Ja kun lähikaupassa on aina jonoa. Aivan. Oletko kokeillut ruoan tilaamista netistä? En vielä. Pelkään, että teen virheen tilauksessa. Minäkin mietin samaa, mutta joskus se voisi helpottaa. Tykkään itse valita vihannekseni. Niinpä, erityisesti tomaatit ja kurkut. Ostin viimeksi vanhaa salaattia. Harmitti kovasti. Pitäisi ehkä tehdä kauppalista valmiiksi etukäteen. Se auttaisi varmasti. Unohdan aina jotakin tärkeää. Mitä sun pitäisi tänään ostaa? Leipää, kahvia, juustoa ja jotain vihanneksia. Minulta loppui kahvi myös. Ei aamua ilman kahvia. Ilman muuta. Suomalainen tarvitsee kahvia joka päivä. Oletko huomannut, kuinka hinnat ovat nousseet? Kyllä, ruoka on paljon kalliimpaa nykyään. Senkin takia kauppaan meneminen ahdistaa joskus. Täytyy silti syödä. Emme voi lykätä ostoksia ikuisesti. Ehkä voisimme mennä yhdessä joku päivä. Se olisi mukavaa. Kauppa olisi vähemmän tylsä. Milloin sinulle sopii parhaiten? Huomenna iltapäivällä sopisi hyvin. Sovitaan niin, otetaan listat mukaan. Hyvä idea, sitten emme unohda mitään. Toivotaan, ettei tänään sada. Peukut pystyyn, jos sataa, mennään silti. Moi, olen Matti. Onko sinulla vaikea irrottautua työstä? Hei Matti, olen Anna. On kyllä, työ pyörii mielessä iltaisin. Tunnistan tuon. Sähköpostitkin tulevat kännykkään. Sama täällä. Välillä tuntuu, että olen aina töissä. Oletko kokeillut jättää työlaitteet kotiin lomalla? Kerran kokeilin, mutta sitten tuli huono omatunto. Ajattelin koko ajan, mitä mä unohtaisin tehdä. Minulle käy ihan samalla tavalla. Työkaveritkin lähettävät viestejä iltaisin. Niin, miksi meidän pitää olla aina saatavilla? Ehkä se kuuluu nykymaailmaan. Aina pitää reagoida nopeasti. Kaipaan aikaa, jolloin töistä mentiin kotiin ja se oli siinä. Minäkin. Kun olin nuori, kännyköitä ei ollut. Stressi oli silloin varmaan vähäisempää. Ehkä. Nyt on vaikeampi rentoutua kotona. Hyvä kirja auttaa minua irrottautumaan vähän. Tai pieni kävely luonnossa. Käyn joskus lenkillä, juoksu rauhoittaa päätä. Mistä kaupungista olet kotoisin, Matti? Tampereelta, siellä on hienoja puistoja. Voi, minä olen Helsingistä. Käyn usein merenrannalla. Kuulostaa ihanalta, vesi rauhoittaa minua myös. Mutta joskus palaan kotiin ja aloitan taas miettimään töitä. Minäkin, ajatukset palaavat sähköposteihin. Onkohan olemassa hyvä keino irrottautua paremmin? Ehkä pitäisi vain opetella sanomaan itselle stop. Se on totta. Ehkä voisimme sopia yhteisen säännön. Voisimme kokeilla olla ilman puhelinta iltaisin. Hyvä idea. Voimme tukea toisiamme tässä. Kiva kun juttelimme, yhdessä asiat tuntuvat helpommilta. Niinpä. Kiitos keskustelusta, Matti. Kiitos sinullekin, Anna. Hyvää iltaa. Kiitos, hyvää iltaa sinullekin. Hei Markus, onpa kiva nähdä sinua täällä kahvilassa.
Hei Anna, tulitko myös syömään nopeasti jotain? Kyllä, minulla on kiire töihin. Ostin sämpylän ja kahvin. Sama täällä, otin voileivän ja smoothien mukaan. Minkä smoothien valitsit? Valitsin mansikka-banaanismoothien. Se on herkkua. Se kuulostaa hyvältä, ehkä maistan ensi kerralla. Entä sinun sämpylä, mitä siinä on? Siinä on juustoa, kurkkua ja salaattia. Tykkään tästä paikasta, koska täällä on aina tuoretta leipää. Minäkin pidän tästä kahvilasta. Palvelu on nopeaa. Oletko usein syönyt täällä pikaisesti? Kyllä, melkein joka viikko lounasaikaan. Työpaikka on lähellä, niin on helppo tulla. Sama minulla. Tämä paikka on suosittu Oulussa. Oletko kokeillut heidän keittoaan joskus? En vielä, mutta olen kuullut hyvää kermajuustokeitosta. Minä olen. Oli lämmintä ja maukasta viime viikolla. Talvella lämmin keitto on varsinkin ihanaa. Totta. Mutta nyt keväällä tekee mieli tuoretta salaattia. Hyvä idea. Ehkä ensi kerralla otan salaatin mukaan. Syötkö yleensä aamiaista täällä vai kotona? Syön useimmiten kotona, mutta joskus täällä. Minä taas juon aamukahvin täällä ennen töitä. Kahvi on täällä erityisen hyvää. Miten sinä otat kahvisi? Yleensä mustana, mutta joskus kauramaitoa. Minäkin kokeilen joskus kauramaitoa, se on hyvää. Pidän, kun täällä on rauhallinen tunnelma. Niinpä, voi hetken hengähtää ennen paluuta töihin. Tänäänkin taisi olla nopea lounas meille. Kyllä, ja sain energiaa loppupäivään. Ehkä joskus syödään täällä rauhassa yhdessä. Se olisi mukavaa, sovitaan päivä ensi viikolla. Sopii hyvin, nähdään pian ja hyvää työpäivää. Moikka Anna, onpa tänään pitkä päivä. Moikka Matti, niin on, olen tosi väsynyt jo. Tunsin aamusta asti, että tämä päivä kestää ikuisuuden. Olisi ihanaa päästä kotiin aikaisemmin tänään. Sama täällä, töitä oli paljon ja vähän energiaa nyt. Mitä mieltä olet, voisimmeko lähteä jo 4? Voisimme. Esimies sanoi, että joustoa voi käyttää. Mahtavaa. Saan tänään työt valmiiksi vähän etuajassa. Minullakin on enää 2 sähköpostia vastaamatta. Sitten voimme lähteä yhdessä bussille. Totta kai, menetkö taas Kallioon päin? Kyllä, Kallioon. Entä sinä? Minä menen Töölöön. Sama bussi käy meille molemmille. Kiva, seura kelpaa. Ehditkö kauppaan ennen kotia? Ehkä piipahdan pikaisesti. Tarvitsen maitoa ja leipää. Hyvä idea. Minäkin tarvitsen jotain iltapalaksi. Kotiin aikaisin meneminen tuntuu tänään luksukselta. Niinpä, saa rauhassa juoda teetä ja katsoa telkkaria. Osaatko rentoutua heti töiden jälkeen? Joskus on vaikea, mutta tänään varmasti onnistuu. Itsekin yritän opetella ottamaan iisimmin kotona. On tärkeää joskus vain olla ja levätä. Olet oikeassa, aina ei tarvitse tehdä kaikkea. Ehkä kokkaan jotain hyvää, kun menen kotiin. Kuulostaa hyvältä. Mitä aiot tehdä ruuaksi? Ajattelin tehdä makaronilaatikkoa tänään. Nam, se on sellaista kunnon kotiruokaa. Entä sinä, syötkö tänään kotona vai ulkona? Varmaan teen munakkaan nopeasti. Se on hyvä ja nopea vaihtoehto. Niinpä, no, kauan on vielä työpäivää jäljellä. Noin puoli tuntia vain, jaksaa kyllä. Hyvä, lähdetään sitten ajoissa kotiin. Sovittu, tuntuu jo nyt paljon paremmalta.
Hei, millaisia iltarutiineja sinulla on, Anna? Hei Mikko, minulla on monta pientä tapaa illalla. Aloitan yleensä iltani kupilla vihreää teetä. Kuulostaa hyvältä. Juon itse kaakaota usein. Sen jälkeen laitan mukavat vaatteet, kuten villasukat. Minäkin pidän villasukista, ne ovat niin lämpimät. Katsotko sinä telkkaria iltaisin? Joskus katson uutisia tai jännittäviä sarjoja. Toisinaan luen kirjaa olohuoneessa ennen nukkumaan menoa. Luen minäkin yleensä suomalaisia novelleja. Pidän iltahämystä ja tunnelmavalosta kotona. Sytytätkö joskus kynttilöitä? Kyllä, tykkään sytyttää kynttilän pöydälle. Se tekee olohuoneesta oikein kodikkaan. Minulla on tapana soittaa rauhallista musiikkia. Se auttaa minua rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Minäkin kuuntelen usein klassista musiikkia iltaisin. Lopuksi harjaan hampaat ja pesen kasvot. Sama täällä, hammasharja ja pesuvesi odottavat jo. Käytätkö jotakin kasvovoidetta? Kyllä, minulla on suosikkivoide, se tuoksuu hyvältä. Juon vielä lasillisen vettä ennen nukkumaan menoa. Juon myös vettä, ettei yöllä tule jano. Onko sinulla jotain muuta tapaa ennen nukkumaan menoa? Venytän hetken selkää, se tuntuu mukavalta. Katselen hetken ikkunasta ulos tähtitaivasta. Se kuulostaa rauhoittavalta. Lopuksi laitan herätyskellon aamua varten. Niin minäkin, muuten nukkuisin liian pitkään. Hyvä uni on tärkeä, siitä saa voimaa uuteen päivään. Olet oikeassa, toivotan sinulle rauhallisia unia. Kiitos samoin sinulle, Mikko. Hyvää yötä. Hei Anna, taas sinulla on iso laukku mukana. Hei Mikko. Niin, laukkuni on aina niin painava. Mitä kaikkea sinä oikein kannat siellä? No, minulla on kirja, vesipullo ja lounas. Lisäksi minulla on sateenvarjo ja huivi. Minäkin kannan usein liikaa tavaraa mukanani. Tänään laukussani on läppäri ja eväät. Tykkään olla valmistautunut kaikkeen. Joskus otan mukaan myös toisen paidan. Minulla taitaa olla 5 kynää laukussa. En edes käytä niitä kaikkia. Minulla on iso meikkipussi, käytän vaan huulirasvaa. Mutta mitä jos tarvitsen muuta? Niinpä, siksi laukut painavat niin paljon. Oletko koskaan saanut selkäkipua laukusta? Kyllä, joskus särkee olkapäätä. Minulla myös. Pitäisi ehkä kantaa vähemmän. Aina ajattelen, että mä jätän jotain pois. Mutta sitten pelkään tarvitsevani sitä. Ehkä voisi ottaa vain tärkeimmät tavarat mukaan. Olisi kiva joskus kulkea tyhjällä laukulla. Se olisi ihanaa, mutta en osaa tehdä niin. Minusta tuntuu, että tarvitsen kaiken. Kenties voimme yhdessä kokeilla kevyempää laukkua. Hyvä idea, voimme vertailla, mitä otamme mukaan. Joskus pienempi laukku auttaa. Niin, silloin ei mahdu liikaa tavaraa. Mun kaverini pitää aina pientä reppua. Kokeilin kerran, mutta jäi liian vähän tilaa. Ehkä voimme tehdä tästä pienen haasteen. Sovitaan, huomenna molemmilla kevyt laukku. Sopii, katsotaan, pärjäänkö vähemmällä. Hei Mika, oletko saanut paljon viestejä viime aikoina? Hei Anna, kyllä, saan paljon viestejä päivittäin. Unohdan välillä vastata ystävilleni. Entä sinä? Minulle käy usein samoin. Joskus viestit jäävät lukematta. Tänäänkin huomasin viestin eiliseltä.
Unohdin vastata. Se tuntuu nololta, kun tajuaa sen myöhässä. Sama juttu, työviestit muistan paremmin kuin ystävien. Minä taas vastaan työkavereille ensin, sitten muille. Toisinaan laitan viestin luettuihin ja se unohtuu heti. Varsinkin kun olen väsynyt, en jaksa kirjoittaa takaisin. Kyllä, joskus on vain liikaa kaikkea mielessä. Pyrin silti vastaamaan nopeasti. Minulla on tapana avata viesti ja unohtaa vastata. Onko käytössäsi muistutus viesteihin vastaamisesta? Ei ole, ehkä pitäisi ottaa käyttöön. Olen kokeillut muistutuksia, mutta unohdan asetukset. Hauskaa, minäkin. Sovellukset eivät aina auta tarpeeksi. Mikä viestisovellus sinulla on käytössä eniten? Eniten käytän WhatsAppia ja joskus sähköpostia. Minäkin käytän WhatsAppia perheen ja ystävien kanssa. Sähköpostia luen lähinnä töissä. Aina tulee uusia viestejä, välillä vaikea pysyä mukana. Varsinkin viikonloppuna unohdan viestit kokonaan. Viikonloppuisin yritän olla vähemmän puhelimella. Sama täällä, haluan levätä ja olla rauhassa ilman viestejä. Jotkut ystävät soittavat, jos en vastaa nopeasti. Se on hyvä, silloin tietää, että viesti on tärkeä. Joskus stressaan, kun viesti odottaa vastausta pitkään. Ei haittaa, kyllä ystävät ymmärtävät kiireet. Kiitos, on kiva kuulla se. Yritän parantaa tapani. Minäkin yritän, aloitetaan vastaamalla useammin. Hyvä idea, Mika, eikä tarvitse olla täydellinen. Aivan, tärkeintä on, että pysymme yhteydessä. Moi Anna, oletko valmis lähtemään kuntosalille? Hei Matti, olen melko väsynyt töiden jälkeen. Niin minäkin, mutta liikunta piristää aina. Se on totta, joskus on vaikea löytää motivaatiota. Ajattelen aina, kuinka hyvä olo tulee jälkeenpäin. Joo, mieliala paranee heti treenin jälkeen. Teen sitä myös stressin vähentämiseen. Se auttaa unohtamaan työasiat hetkeksi. Pidän erityisesti ryhmäliikuntatunneista. Minäkin. On kiva liikkua muiden kanssa. Käytkö usein juoksemassa Töölönlahdella? Kyllä, varsinkin keväällä ja kesällä. Talvella on vaikeampaa lähteä ulos. Silloin käyn mieluummin uimahallissa. Uinti on minusta ihanan rentouttavaa. Pidätkö mieluummin rauhallisesta vai tehokkaasta treenistä? Riippuu päivästä. Joskus haluan vain kävellä rauhassa. Toisinaan nautin nopeatempoisista tunneista. Minä saan paljon energiaa pyöräilystä. Pyöräiletkö töihin vai vapaa-ajalla? Usein molempia, arkena työmatkat, viikonloppuna pidemmälle. Vau, kuulostaa hyvältä. Minä kuljen bussilla. Voisitko kokeilla joskus pyöräilyä töihin? Ehkä ensi viikolla, jos ei sada vettä. Hyvä idea, matka taittuu nopeasti. Sykemittari motivoi minua seuraamaan kuntoa. Teknologia auttaa pitämään tavoitteet mielessä. Mikä on suurin motivaatiosi liikkua? Haluan pysyä terveenä ja nähdä kehitystä. Sama täällä. Liikunnan jälkeen kaikki tuntuu helpommalta. Nyt mennään yhdessä salille, saadaan taas hyvää oloa. Mennään vaan, yhdessä treenaaminen motivoi enemmän.